Tämä näyttely on meidän ensimmäinen yhteinen julkitulema ja ehkä meidän taiteellisten persoonallisuuksien semmoinen kontrastikas, hieno, niin kuin balanssissa oleva riitasointu. No kaikki alkoi tuossa 1,5 vuotta sitten, kun me saatiin häälahjaksi keramiikkakurssi. Siellä me molemmat jotenkin ymmärrettiin, että tämä on itse asiassa meidän yksi pitkäaikaisimmista haaveista. Me ollaan molemmat ajateltu sitä niin kuin vuosia ennen kuin tämä tapahtui. Ennen kuin me edes tavattiin, me oltiin ajateltu niin kuin keramiikkaa, että jossain vaiheessa sitä pitää tehdä. Kun mä aloin tekemään tuota Funkin seikkailuehto mun sarjakuvakirjaa, niin mä aloin käyttää sellaista ohjelmaa, millä mä päädyin piirtämään sen koko kirjan. Mä jäin jotenkin koukkuun siihen juttuun ja sitten mä aloin kokeilemaan, että mitä pystyisi tekemään valokuvista piirtämällä niiden päälle ja radikaalisti vaihtamaan sitten väritystä ja antamaan niille täysin uuden elämän. Tämä on todella tämmöinen orgaaninen hyppy tuntemattomaan, että mitä me voidaan yhdessä tehdä ja luoda, että mihin meistä on niin kuin yhteisenä taiteilijana ja tämä on ehkä niin kuin sillai yksi henkilökohtaisimmista näyttelyistä, mitä ainakin mä oon tehnyt. Tämä on mun mielestä tosi nasta sellainen miksi meidän niin, molempien luovuutta ja sitten yhteisluovuutta. Kyllä, ja jollain tavalla ehkä semmoinen uuden alku.